No niin. Eli mä oon Rosa ja tänään meidän aiheena on hevosen hoitaminen ratsastustunnin jälkeen. Minkä takia meidän pitää hoitaa hevonen pois ratsastustunnin jälkeen? Osaako joku kertoa? Hyvinvointia. Joo. Hevosen hyvinvoinnin takia tuleeko jotain muuta mieleen? Että sitä ei ole tuollaisena pihattoon. Joo. Eli me ei haluta viedä näitä hevosia pihattoon nämä varusteet päällä, koska pian meillä ei ole varusteita enää. No mistä me aloitetaan, kun me aletaan hoitaa hevosta pois? Jos me ollaan tässä käytävällä. Otetaan varusteet pois, laitetaan riimuun. Joo, mutta mistä varusteet? Suitsista. Joo. Eli aloitetaan... No jos... Lähde nyt häiritse. Eli eka me laitetaan ohjat kaulalle. Ja tapoja on erilaisia näin, mutta suitset yleensä aloitetaan ottaa eka tää alaturparemmi, sen jälkeen turparemmi, sitten leukahihna viimeisenä, eli päinvastaisessa järjestyksessä kun ne laitetaan päähän. Sitten ennen kuin otetaan ne suitset pois, otetaan riimu, otetaan se valmiiksi tähän käteen. Jos olisi sellainen riimu, missä olisi vaan se pelkkä leukaklipsi, niin otetaan se valmiiksi, mutta kun ei ole, niin me voidaan laittaa riimuja tänne kaulalle. Mutta jos meillä olisi sellainen toisenlainen, niin me voidaan ottaa nuo suitset jo pois, koska me saataisiin se riimu nopeasti siihen päälle. Mutta kun me ottaa suitset pois, niin varovasti liuittaa toi niskan ja tuolta korvien takaa. Ja sitten laitetaan riimu tähän. Sitten kun meillä on hevosella riimu päässä, laitetaan se kiinni. Jos oltais karsinassa, me laitettais se vetosolmulla kalteriin, mutta ei mihinkään oveen. No mitäs me sitten tehdään, kun me on laitettu suitset pois? Joo. Otetaan satula pois kummalta puolelta, me otetaan satula pois. Vasemmalta. Joo. Ja sitten voitte tulla vähän tänne. Eli kun otetaan satula pois, ollaan tämän hevosen vasemmalta puolella. Ja sitten irrotetaan satulavyö näistä vastinhihnoista ja lasketaan se rauhallisesti tonne alas. Me ei vaan niinku avata sitä, että annetaan sen vyön mennä miten sattuu. Sitten mennään hevosen oikealle puolelle. Sitten irrotetaan kokonaan tämä satulavyö, varsinkin kun meillä on tällainen vyö. Jos meillä olisi pidempi, niin sitä ei tarvii välttämättä irrottaa. Sitten laitetaan se vyö satulan päälle ja mennään vielä sinne vasemmalle puolelle ja nostetaan satula pois hevosen selästä. Sitten satulaa ei laiteta maahan, vaan me laitetaan sen mieluusti satulan telineelle. Ne on sen verran arvokkaita. No, mitäs me sen jälkeen tehdään? Suoja. Joo, jos hevosella on suoja, niin me otetaan ne pois. Joku toinen voi ottaa vaikka toiselta puolelta. Voit harjoitella. Me hattua, niin se suoja ei oikein laittaa. Ja sitten laitetaan suojat. No mitäs me sen jälkeen, nyt kun me ollaan otettu varusteet pois, niin mikä olisi seuraava vaihe? Harjataan kuivataan. Pestään. Juotetaan. Joo, kaikki on oikein, mutta mikä olisi niinku se seuraava vaihe? Siirrytään karsille. Seuraava vaihe meillä olisi harjaaminen. Ja nyt tunnin jälkeen me ei tarvitse käydä koko harjajärjestystä uudelleen läpi, vaan riittää, että me yhdellä harjalla harjataan. Ja se yksi harja, jolla me harjataan, niin voi esimerkiksi pölyharja. Sillä ei ole niin paljon väliä. Tärkeintä on, että me saadaan niin sanotusti nämä karvat suoraksi. Mitä tässä katsoo, kun harjaan? Ja sitten me harjataan hevonen ihan kaikkialta läpi sillä yhdellä harjalla. Niin jalan kuin vatsan alusta. Silleen me saadaan ne karvat suoraksi. Ja sit jos sieltä ratsastustunnilta on tullut vaikka
jotain hiekkaa, niin kuin tuolta takajaloissa näkyy, niin sille suojien alle on tullut hiekkaa, niin me saadaan nämä kaikki pois. Jos joku haluaa, voi toisen puolen harjata. Sitten sillä harjoamisella ei ole mikään kiire. Ei täällä on mitä harjoitella. Niin just eilen käytiin läpi. Me ei oltu eilen tuntia. Ei meni. Mäkään ollut eilen tuntia. Ei niitä käynyt. Olisiko se järjestöön neuvosi? Ai niin. Ei kun mä luulin, että te olette jotain harjaamista kun käytiin. Ei. Sitten kun hevonen on harjattu kaikkialta, niin sit harjataan vielä lopuksi tää. Eikö pääsen pitäisi käyttää pehmeää harjaa? Okei, opettaja. Eikö se pitäisi pestä? Se on aika määräistä. Mikä nyt? Mitäs meidän pitäisi sit seuraavaksi tehdä? Luotetaan. Laita se kaksinta. Kuinka on suojelma? Kuivaloimi. Tai Nyt kun on solarin vielä päälle. niin kylmät ilmat, niin nyt me laitetaan hevoselle, jos on hikinen, niin kuivaloimi. Sitten kesällä, kun on lämpimämpi, niin oppilaat vois keskittyä. Niin sitten kesällä, jos hevonen on hikinen, niin sit pestään, mutta nyt kun on vielä niin viileä, niin me laitetaan kuivaloimi. Niin saadaan se kuivaloimi. Sitten me voidaan käydä tässä osassa tää loimittaminenkin läpi. Onko kaikki loimittanut joskus? Joo. Eli loimitetaan hevonen vasemmalla puolella. Sitten katsotaan ennen kuin laitetaan se loimi sinne selkään, että se on meillä oikein päin. Mistä me tiedetään, miten päin se loimi menee sinne? Siinä ne etusorret on tuolla hännän ympäri. Hei, Routsit oikein. oli väärin. Joo. Onko muita ideoita, mistä me tiedetään? Tuossa on nyt etusorret, sinne tulee eteenpäin. Välillä loimittaa semmonen häntäläpyke takana. Joo. Ja se mitä on, no niin yleensä näissä loimissa on tällainen häntäläpyke, tai sitten yksi mitä aika monessa loimessa on, niin täällä edessä on tällainen pieni karvapala tuossa sään kohdalla. Eli loimi laitetaan vasemmalle puolelle ja nostetaan hevosen selän yli. Ja laitetaan se ekana tähän sään kohdalle ja sitten sen jälkeen se vedetään tuonne taaksepäin. Niin me ei liuuteta sitä missään vaiheessa vastakarvaa. Sitten me laitetaan se täältä edestä kiinni. Sitten kun me ollaan laitettu tää loimi täältä edestä, niin me laitetaan seuraavaksi täältä vatsan alta nää hihnat. Ja nää hihnat menee ristiin, eli se joka on tuolla ekana, niin tulee tänne taakse kiinni. Ja sitten toinen tänne. Ja sitten jos olisi jalkalenkit, niin me laitettaisiin ne. Tässä loimissa ei oo, eikä tässä ole myöskään häntälenkkiä. Et jos olisi häntälenkki, me laitettaisiin se hännän ali. Ja jos olisi jalkalenkit, me laitettaisiin ne sillä, että se toinen menee toisen välistä tuolla. No mitäs me sitten tehdään? Luotetaan. Älä tarhana. Joo, eli seuraavaksi me voitaisiin juottaa pippuri. Tai juomasi on tuolla. Eli sitten yleensä hevonen kannattaa aina tunnin jälkeen juottaa, niin sitten se korvaa sitä menetettyä nesteen määrää. Ja sitten jos oltaisiin käyty vaikka jossain maastossa tai raviradalla, niin nyt olisi hyvä ottaa kaviot vielä. Mutta tänään kun me oltiin vaan tuolla maneesissa, niin mä en itse yleensä otan niitä tunnin jälkeen. Paitsi jos on ollut jotain, että kengät on kauheasti kolissut tai hevonen on kauheasti jotenkin osunut niin kuin jaloilla toisinsa, niin sitten saatan katsoa. Mutta yleensä ei. Sitten
pippuri olisi valmis. Sitten voitte mennä hoitaa teidän omat hevoset.